Onpa hieno ilma. No niin on. Pitäisikö mennä katsoa, mitä sille Jussille kuuluu? Joo, mennään vaan. Joo. Joo, että viimeillä meni taas kerran. Nukuin pätkän ja olin hereillä pätkän ja painajaisiin näki, niin ei oikein saa päivää käyntiin sellaisen jälkeen. Ja tässä on ollut syvää masennusta jo enemmänkin vissiin kuin kuukausia. Vaikka olen kauheasti yrittänyt parantaa, että liikkua välillä ja tapaa ihmisiä, mutta ei oikein mikään auta. Että tuntuu vaan, että tämä masennus vaan pahenee päivä päivältä, että ei tästä oikein niin kuin tuntuu, että ei kohta kykene tekee yhtään mitään, että jotain pitäisi ratkaista. Että kyllähän se luonnossa kävely vähän auttaa, mutta tässä niin tarvitsisi muutakin keinoja kohtaan, että vaan tietäisi, että mitä. No hei, tuolla on tosi hieno ilma, siellä on hieno pakkasaamu. Mitä sä ajattelet, lähtisikö sä meidän kanssa käymään ulkona? No voisahan sit kokeilla. Okei, kiva. Mm. Mille tuntuu? Ihan ok. Kyllä se jalos vähän tuntuu, kun on niin paljon ollut sisällä. Jos panee silmät kiinni ja kuuntelee, mitä kuuluu, niin mitä kuuluu? Nämä on luonnon ääniä. Nyt ei laula linnutkaan, eilen laula. Joo. Hiljasta on. Tässä on aika kiva, että joskus hiljastakin. Eli nyt me ollaan kävelty joku sellainen parin kilsan lenkki täällä vähän loskoisessa kelissä. Mikä fiilis? No, tekeehän se ihan hyvää tuo kävely, mutta väsyttää, kun tätä masennusta ja muuta on ollut, niin se ottaa kropille voimille, mutta toisaalta samalla se tekee, tuntuu ihan hyvältä. Että oliko vaikea lähteä? Yökötti tossa, kun me oli lähdössä, mutta pari päivää sitten oli paljon hankalampi. Hankalampi lähteä liikkeelle, mutta että nyt mä oon eilistä lukuun ottamatta tässä muutamia päivin liikkunut itsekseenkin, niin ihan ok. Kyllä se liikkuminen auttaa, vaikka se nyt kaikkea pelasta, mut. Parasta antia luonnollisesti. Ja tässä on erityisen hyvin suunniteltu hermesetäspurkki, missä on kahvia seassa valmiina jo. Niin me ollaan nyt oltu täällä, mitähän me oltais oltu tunnin verran kävelty täällä Sorakuopilla. Sulla oli aika huono olo, kun me tultiin tänne. Mikäs nyt on tunne? No, vähän parempi. Ei nyt hirveen hyvä, mutta vähän parempi kuin tullessa.
Mitä arvelet tästä retkestä? Oliko niinku jääkö plussulle vai miinukselle? Varmaan päiväunet joutuu ottaa. Muuten ihan. Jees. No mutta toisaalta sulle voi tehdä hyvää kävellä kauppaa. Joo, niin, mutta kun tarvis niinku jo isomman setin, että tarvii niin. Melkein kahta kaksia, mutta että ei, kyllä me vielä tänään pärin. Minulla oli vielä kurkki sitä toppaa ja siinä leipää ja vähän juustoa. Niin. Rumpentta. Nyt se lää mua halolla päähän. Kuita se ei vielä kamera vie. Tiina on kuvassa. Niin, nyt on ollaan tosiaan vähän tässä niinku polkujen risteyksessä. Eikä oikein tiedä, että minne kandeis lähtee. Siis eteenpäin. Vasen kaksi polkua. Kauas me ollaan nyt tätä luontoretkeilyä harrastettu? Joku sen viikon enemmän ja vähemmän. Niin, olisiko joku 3 viikkoa ehkä? No varmaan. Joka päivä ei olla ihan päästy liikkeelle, mutta kuitenkin aika monena päivänä. Tuntuuko susta, ootko huomannut mitään vaikutuksia? No kyllä, mitä enemmän liikkuu, niin kyllä se vaikuttaa positiivisesti. Mutta että aina ei pääse liikkeelle, kun on noita kaikenlaisia paniikkioireita ja muuta, mutta kyllähän tämä auttaa ihan selkeästi. Ja miten sä kuvailisit sun oloa nyt, jos sä vertaat siihen, kun lähdettiin, tai siihen aikaan 3 viikkoa sitten ja nyt, niin kuin nyt tänään, niin no, millainen olo sulla on? Paljon parempi, että se on kaikenlaisia muutoksia ollut, että nekin on vaikuttanut ja muuta, mutta että on mulla ihan eri viire silloin, kun mitä ekaa pätkää kuvattiin. Että selkeä, mutta ei sitten osaa tarkkaan sanoa, kuinka paljon vaikutusta tällä liikkumisella on ollut niihin asioihin, tai siis oloihin, että mutta että kyllä tämä siis vaikuttaa ihan selkeästi. Ja totta kai se on aina monen tekijän summa. Niin on. Mutta pääasia on, että sulla on parempi olla. On. Se on kiva. Ja tähtään vielä parempaa oloa. Että meinaatko jatkaa ulkona liikkumista? Olenhan mä yksikseen. Tässä ei ole nyt taas pitkästä aikaa liikkuullut yksinkin, että jep. Ja aina tuntuu pikkasen helpommalta. No. Päiväkohtaista mulla, mutta joo. No moi. Siitä on noin kuukausi nytten, kun ollaan kuvattu tämä meidän Tuskajussin tarina. Ja mä ajattelin tää loppuun kuvata. Itse ihan tällä kännykameralla. Loppufiilikset. Ja täytyy sanoa, että kuvausten jälkeen on tapahtunut lisää muutoksia. Ja olen alkanut liikkumaan. Melkein joka päivä käyn lenkillä. Se on 2-3 kilometriä. Mä olen alkanut tekemään itse ruokaa. Ja masennus on helpottanut, eli onhan minulla toki niihin lääkitys, mutta ei se pelkkä lääkitys niihin auta, että siinä kyllä liikuntakin on osatekijä siihen, että se helpottaa. Ja se, että on edes muutamia ihmisiä, joiden kanssa puhua asioista. Olkoon se sitten ihan päivän kuulumisia tai ihan mitä vaan. Ja sehän tässä dokumentissa oli myös pohjana, että alettiin minua kuvaa sen takia, koska kun tämä dokumentti alkoi, niin
olin silloin jo laittanut korkin kiinni, join aika reilusti ja nyt olen ollut 2 kuukautta juomatta ja lopetin röökin polton. Ja tuohon liittyen vielä, se on erittäin hyvä homma, koska minulla on diabetes. Nyt kun vielä saasin ruokavalioa vähän muutettua, niin se helpottaisi vielä, tai siis parantaisi mun oloa. Ja täytyy todeta, että kyllä sillä liikunnalla on iso vaikutus. Olen selkeästi piristynyt. Tai kaikki tämä muutos, mitä mulla on tapahtunut, niin on niin kuin kaikkien asioiden yhteissumma, jos voisi sanoa näin. Ja toivon, että tämä minun muutos jatkuu. Minä olen ajatellut tämän asian näin, että mä katson tämän videon vuoden päästä uudestaan. Ja jos olen sortunut takas vanhoihin juttuihin, niin tämä on minulle sellainen, ei sanota, että varoittava esimerkki, vaan positiivinen esimerkki, että sitten harkitsen uudestaan taas, että kannattaako sitä huonoa tietä jatkaa vai palaanko takas tähän tilanteeseen, missä ollaan nytten huhtikuun alussa 2017. Että tällaista tämä Puskajussin tarina on tällä hetkellä. Se on sitten moro. Nyt. Onpa hieno ilma. Joo, niin on. Mennäänkö katsomaan, mitä Jussi tekee? Okei, poikki, pöri. Onpa hieno ilma. Joo, niin on. Mennään katsomaan, mitä Jussi tekee. Ei kestä.